Nukuinko mä tässä lattialla koko yön? Hei Aava! Niin. Saanko mä vielä nukkua? Voisitko laittaa vain valot päälle? Selvä. Niin Aava, laitatko? Koko ajanhan mä tässä laitan. Valot eivät toimi. Oletko aivan varma, että ne ovat oikeat? Ettei ne olisi ulkovalot? Olen aivan varma, koska minulla ollaan käsketty aiemminkin laittaa valot päälle. Tiedän kyllä, missä ne ovat. Onko jo aamu? Minä nukuin kuin pikkulapsi. Hei Aava, laitatko valot? Me ei pystytä, on varmaan sähkökatko. Varmaan sen lumimyrskyn syytä. Aivan! Lumimyrsky on aiheuttanut sähkökatkon, eli se on yltynyt ja jossain paikkaa vielä Suomea on, tai no itse asiassa tätä kaupunkia, on vielä joulumielen puute. Mutta missä? Me olemme käyneet kaikki paikat ja siellä oli hyvä joulumieli. Meidän täytyy miettiä tätä sitten kun kaikki muut ovat täällä. Ehkä täällä on joku paikka, missä joulumieli on alhaalla. Niin, pakko on olla joku paikka. Kai se on sitten niin. Mutta eikös joulu voi mennä nyt kokonaan pilalle? Me kyllä pystymme hoitamaan tämän. On vain löydettävä se oikea paikka.